remo ja pelata sanonut mitään. Se on kuollut. Hyvää, Jerry. Valtsulu jäi 2. No niin, EASHL 13. Se numero on semmonen, että nyt lupaa hyvää. Eli mun piti muuten katsoa täältä, vaikka nyt on johtaja, niin en voi en tohdi lähteä pois, mutta kun minulla on niin sanotusti vallan kahva tässä, mutta meidän kausirekordi on tällä hetkellä 4-2-0, ja sen vuoksi meillä on nyt siis 8 pistettä, 12 pistettä on nousuraja, joten jos me voitetaan 2 ekaa, niin sitten on vielä kolmaskin peli, mutta jos ei, niin sitten on vaan 2. Joten siinä se, meillä on samat pelipaikat täällä kuin edellisessä jaksossa, koska jos se toimii, niin ei sitä kannata vaihtaa silloin, koska siinä tuli voitto pitkästä aikaa siinä ekassa pelissä. Tosin niin nyt oli vähän tietyn tasoisia ne edelliset vastustajat, mutta sen lisäksi meillä on nämä viisaajat tässä. Ja vierailevana tähtenä on jälleen Gay Monster siellä taustalla. Täällä taas. No Remo, kuulitko jo minkälaisen maalin tein tuossa? En muuta. Viime pelissä. Tai siis tossa... Mä en muuten tiiä. Juu, se oli alivoimalla omasta päästä semmonen purku, niin meni maan. No niin, oli semmonen, mitä mua vastaan tehtiin. Oli. Mä oli niinku paskempi. Juu, se meni ihan toinen maali oli sitten semmonen, että mä lauvoin. Niin vastustajan moksitori kilvellä se suoraan silleen. Joo, no kuulostaa siltä, että sä olis pelannut se mua vastaan. Siis, siinä oli paskamarkki. Sitä ennen oli peli, jossa meni silleen. Ennen vikaa, silleen vikalla minuutilla meni. Milloin sä, missä vaiheessa peliä sä teit sen maalin sen oman pään purkumassa? Kolmas erä aika on 14.20. Joo. Ei ku 14.20 oli pelaamatta. Niin siis eli se... pelikellossa oli 14.20. Niin. Voi jumala. Oli kyllä aika tuuri. Nytten taas kävi sillä lailla, että taklasin Taylor Hallia, niin se niinku menetti sen kiekon, mutta se kiekko liukui ihan rinteen längeistä. Oho, ei, mitä? Perkele. Mä olin just saamassa sen vittu sidottua, niin eiköhän tuomari tule. No niin, lopettaa sun pojat. Tää on naisellinen meininki. Noi, oho! Moi. Tää, nää vaan yritän. Mä yritän. Perkele. Mä tajun, miksei toi muukaan esimerkiksi mennyt soittaa sen tai... Teoria plus kyllä ton toimivuus. Kyllä on maali. On nyt jumalauta hiljaa. Maulin kaavat tästä. No niin, ja taas matikkavitsi, Remo nauraa. Totta kai. Pakko nauraa. Remo nauraa matikka Jerrylle. Päällikölle kutosen matikka. Koska tiedättekö miten saa kutosen? Niin laskemaan 4+2+0. No, sinne läkyy. Ei joo. Nyt tuli sen verran työmies meininkiin mulle. Näettekö tuon tuuletuksen? Mun päin. Niin. Ettekö voisikin kuvitella semmosen poimurin vaan siihen käteen ja metsässä menevän tollaan liikkeen? Silleen niinku marjoja poikkaa. Jaa, ei hyvä. Hei, tuo valmentaja haastas nyt toi tuomio. Mä voin tulla kolmeksi. Samuel, si lähtee vähän. Mikä pelityyli sulla? Ai valmentaja. Niin, kova naama. Oi. Näyttää vähän kummallista. Suoraan vaan tappeli. Ai, mä pääsin. Palaamaan jokkeen, ihana. Ruma. Verrattuna viime vuoden Oldgeni. Oi saa, että. Oldgenilla saa ottaa vielä palkkaamisia. Siis jos jostain se menee, niin tosta kuviosta. Siellä oli muuten taas hyvät luvut tuolla. 14-2. 0-2 ylivoima ja 4 laukausta. Tällä pitää kyllä hiljentyä, kun Remus sai pitkästä. No niin, käsi sydämelle. Hiljainen hetki. 10 sekunnin hiljainen hetki. Anni. Anni, olkaa se ollut jo. Tarkistan vielä videolta.
Santeri, muistatko sinä sun pelipaikan? Voi. Oi että mikä maski. Snipe. Halata taas. Oi. Kattokaa tuo syöttö ennemmin, siis se oli kuule semmonen. Räikkälemmin. Missä nää meidän pakit on? No tällä aukes luistimen naulikko. Eh. Lavo. Noniin. Me ollaan ihan turvallisessa johdossa. Kunhan ei ala showmailla. Moikka. Jaahas. Ei kai se vai oo se. Lempikaatio eräällä. Tuleva sentterimme. Onko se vehtöpenkillä? Tuleva sentteri. Niinku, kuka sitten on... Sillä on kausikortti tähän mennessä täällä. Ei, highlight kenestä. Missä se vaselaita oli? Se on yhtäällä syöttelijä. Onko se Remo yhtäällä syöttelijä? Jumalauta, meidän laki. Siis ei jumalauta. Syöttelläks Remo yhtä paljon kamori? Remo on ollut tässä pelissä kerrankin hyvä. Tai nyt en mä tee kerrankin. Niin Nikola ihan aina paras. En mä ollut paras. Remo oli silleen, että se ei saa kuulla niinku meidän puhetta. Eikä se saa puhua mitään, niin se voi keskittyä sen pelaamiseen. Ei, mutta ne on pakit, jotka ei keskity. No en mä tiedä, mä oon nyt aina tehnyt tässä nyt viimeiset 13 episodia silloin, että mä en oo puhunut täällä oikein mitään, keskittynyt pelaamiseen, niin ei se kyllä... Niin joo, sä oot vaan naurannut matikkajärjelle, mitä sä oot heittää. Voi kukaan muu osaa heittänyt matikkajärjelle. Perhe puh. Se muuten, jos ei se tuu videolle. Voi jumalau. Puhu oli maalivahe maali. Mikä toi puhjärjelle? Se puhveri pääs videon loppuun. Yes. Eikä oiskin. Toi... Pane. Pyyntimeen. Remo, oli kyllä hieno syöttö. Huikee kärsivällisyys tuota puolustajalta. Mä odotin, että matikka veni semmosella paraapelimuotolla. Paraapeli mainittu, nyt nauretaan. Kun tuli se perillä. Eli toivottavasti ei ainakaan kolmannen asteen paraapelillä. No niin, täällä ollaan taas. Täällä on taas nää matikka jo. Parasta on se Santeri oikee nauru, ei se hehe nauru, vaan se semmonen hihitys. Ei. Miten se perhe puh meni? Se meni silleen, että... siellä kahvilla on tuota noin niin... Puhin perhe, siellä on Nalle Puh ja Puhveli. Entä Pauli? No se oli se Pauli niinku... Sitä, että ketkä oli siellä kahvilla. Äiti huusi lapset kahville. Hän lisäsi vielä tietysti Paulikin. Paul. Oli kyllä oikeesti ihan hyvä se, että hei, kun mä napsaan sen sormia silleen vähän niinku, että mä oon hauskaa, sä oot surke. Bottipakki ei oo mitään hätää. Mä oon hauskaa, sä oot missä oli oikea pakki? Kato, kuka saa toisen highlightin? Mm. Sä oot jostain... Satana kopiisiivouksesta noita highlightia niin paljon. Parasta ei saa highlightin siitä, kun heittää noita... Tumamalo! Muitten baby cross. Onko Valsa? Remolle. Oliko A-juna? Se vittii. Ei, tunkas. Tallilla äkkä irti A-juna. Ei mene, ette mun hyvä husse. Pakiokone. Joo, 46 000 ajettu husse, missä toi on? Noi, nyt ei oo rekordi enää 420. Tää ei ollutkaan päällikkökausi. Viulut soivaa. Sun pitää laittaa kunnon semmoset liekki semmoset efekti. Pisti vaan viulut. Laitat siihen Santerin luokkakuva ja sitten toi Daruden X-Tone. Ei mulla oo aikaa editoida mitään MLG:llä. Suomen vähemmistöllä esimerkiksi romaneilla ja saamelaisilla semmoset kansallisasut. Niin paalalaisilla on crocs. Yritikö tehdä heinäsirppiä siellä? Joo. Tuntomerkkejä, romanit, hame. Suomenruottalaiset, Saksa Purri. Varoitalaiset, me ollaan asiassa heinäsirppiä kohta karkkuun. Crocs. No nää sama tähän. Siis on ihan normikroksia, sit on semmosia kumisaapas crocsia, sit on nääkin Crocs Winter Editionit. Sit on semmoset vähän työkin.
kirkkoon. Huutomerkki. Sul... Kaksoispiste. Sul... On tuo kirkko on ihan mahtava paikka. Ei niinku... Otinko mä jäähyn? Toivottavasti otit. Otin joo, mulla on Nikolan tietää hyvää peliä. Oikee pakki läpi. Sander, muistat sitten lähteä takas puolustamaan, kun mikäs siinä? Nyt, nyt kaikkien kenttäpelaajien kasvot kääntyvät sinne jäähyaitioon päin. Eli nelin kasvot ovat joulut. Joulut väriset. Tänne on jäähykoppi, vois tulla pian kiskäviä, että mä voin vähän kiskelämyyttä tässä peliä. No kuitenkin se edellinen Jypin peli, mitä mä katson telkkarista siinä, että Luomalta loistava yritys on selosta. Yritys nimenomaan. Yrityksiä. Siinä oli vieressä vaan sitten PlayStation 4 500 gigaa, niin se kysyi, että mikä saa tämmönen PlayStation 4500 gigaa on. Hyvä. No niin syöttämässä nyt. Paska. Enkä mä kyllä sulle ollut sit syöttää, sit ihan turha luulla. Pistä hyvä sada. Hei tota, pistä oi oi. Terravattisen liikenkin, niin tuo sada kyllä lähti Antarktikselle. Remo on siellä ihan. Remo kierii nahtavattiolla ja no, painovoima on silleen... Perkele, se on suurempi siellä. Niin, se kato... Lohjalla tippu. Tuli ihan eri tilanne kuin äsken. Ui oi oi. Sada on ihan flameis tuolla pakin tonte. Aika tasainen nää statsiosasto itse asiassa. Ku mä pistän joukkojen nimeksi Artsin pelaako se sitten... Niin, laitan aina niitä maalivahti pistää tonti kuussa. Sinne ei koko armia enää tuu enää. Se oli 14 alkuaikoja. Ihan siinä 14 alkuaikoja. Onks toi Remo Kristian muuta sun eka PS? Ei oo, mun eka on... En tiedä nimeä enää. Mikä se eka? Se oli semmonen... Kummallinen. No, mä voin kertoa tässä. Tota, tähän tietysti kun enää eri mukana, että etsä koodi, mitä pitää pistää, että päästä eli se voi vaikka... Vähän niinku PS-koodi. Sä tiedät miten siinä on se niinku neljäsinen parakenttä, missä on neljä kirjainta. GGG3PNENT2. Jotain sinne päin. Rebo ei tainnut olla silloin älykkösänsä määrä, että ihan hirveä... No hyvin sitä, kun on muutaman tunnin omistanut PS3, niin... Santeri, nyt tussit pian alle. No. Ok. Sinä sieltä mahtoi. Ei, että oliko vähän riahumaa. Siis kun tuo veti, kato ihan sen veressä. Snaippailla Erikssonin luita. Noin. Snipe. Kumpi taas haluaa sada vai mä? Ihan sama, kuka jokkeja haluaa. Niinpä. Se on karvanen. Rau! Nikola on kyllä semmonen tiiker. Jokke panee niin nopea. Sehän oli vähän niinku Antti. Moi. Oi! Tätri. Hieno! Miten sä teit sen? No kun se tulee aina siihen väliin. Tekikö joku hattrick? Minä. Ja sitä ei edes katottu. Kaduttaa tällä niinku... Nyt tää ajatella, että... Mä silloin luovutin. Tai niinku annoin Santerin alkaa pelaamaan, kun se oli niin vihainen niinku... Oikein ette varmasti kuullut Santerin ikin niin vihaisena. En edes ollut vihainen. Oit juolauta huusit ihan saatana varmaan... Ovet paskaks ja kaikki siellä. Varmaan purit kroksit riukkuna. Joo. Heitteli kroksia seinä. Kyllä se tarina suoni kyllä. Suoli. Hyvä. Juu. No, mites tota pari peliä magneetin kanssa? se on niitä aikoina, kun mä oon vielä näin. Pallilogiikka. Ei voi saada kohdissa ilman, että skämmää käy käyttää. Valtukset skämmät coins siis. Milloin muuten bileet mun putke katkeemisen kuntaleksi? Keho, Natali. Vois ostaa turbokiti änkä ja sitten repiä se pois aajunasta. Miksi päättäreinä kun joku oli kulma mennyt pölliin se aajuna? Juu, sit se oli kulma heittänyt se ojaa. Joku yritti pölliin mun aajuna, kun mä vaan kulmeen tuon, niin heitti se ojaa. Naantalin kanssa. Se kertoi, että se oli jonkun Saran kaa kävellyt kaupungille ja joku oli tullut ahistelemaan, että heittänyt sen. Joo. Harmi, kun silloin ei ollut vielä sitä tallennusta, mikä on WhatsAppissa on se, että voi merkata sitä tähellä.
Tehkääs nyt hieno, ei. Androidin hyvät puolet, sit on nyt emoji-puolet on kans. Voisi sitä Samsungin vaan kuu ja auringon takia. Päivä niin. Kuka pyys? Esa pyys. Joo, mulla oli vahingossa. Vahin painoin, eli oikein kirjoitus. Saavissa pyydän. Taidaan maanin. Mua en nyt joku onneksi yhtään. Teen vaikka tutoraalta mitä tähän maaleja, kun mulla on selvästi ongelmia siis. Niin, mutta siis tiedätkö jotain gameplay-videoa niinku sitten? Katsotaan, että nyt mä oon tehnyt 4 maalia jo. No niin, Remo on tullut. Kattelin täällä statseja. Sä voisit Lindeli ykköstä. Ja tehdä videoita sillä aikaa, kun sä teet jotain turhia statseja siellä. Ei ne on mulle turhia. Älä nyt alas siellä. Mulle Remo tulee kohtaa paskaa. Arjan varsin. Remo, koita nyt tulla tänne. Team Jaloviina, oi. Ui, että nyt tulee turpa. Ui, tuliko Team Jaloviina? Tuli. Ootko kovaakin joukko? Oh. No, jos viina on nimessä, niin ei voi olla huono. Rotta vaihan valkoiset paidat. Ne on rumat. Laita palkkarit. Näistä näkyy kainalas hyvin semmoset hikijäljet. Näkyyks? Ralliraidat siellä. Jaloviina, ai et. Nikolalle tulee Janna. Ootte sitä ylpeä, mä Johan peliin. Mikä se työmies tää? Ai jumala. Joo, meni pois. Moikka. Mutta tuliks sitä numero koulussa? Joo, tuli. Liittyi siihen I4. Kokeesta tuli 9.5, joten sen ansiosta pyöristyi ylöspäin 10. Voi. Niin. Kolmen viikon parhaan kokeen takaisin. Ruotsin no, mikä 7.5. Oi oi. Parempi kuin mulla. Mihin sä menet? Lähemmin hinkä. Tampereelle. Et sä sitten lähde mihinkään. No, mä kävin Tampereella eikä katkennut putki. Oi. Oho, paskamaali. Kiitos, annoit minulle toivoa. Ei, kuinka pitkä matka sulla Tampereella? Oi, mulla on 0+2. Kilsoissa. Että kun tulee karvaa. Ne voi keskittyä kahteen asiaan. Oi. No niin. Snipe. Oi. Jano. Jokas voi halata. Ihanaa. Noh, mulla on heidät. Tää homma nyt. Oli hieno maali. Noin tommosii santerin tekemiä. Heillä on mennyt kahdella niin, semmonen ammatillinen puntilamaa. Siin kun se piti jouti laittaa videoproofia, ettei se on muiksi se talo. Mitä helvettiä Remu? Oi. Nyt kyllä. No! Ei tarvitse hampaa. On kyllä hyvin mennyt pelit. Joo, tämmöisellä kahdella tuurimaalilla. Se eka oli ihan ok, tai siis semmosia ne maalitukit. Seuraava oli vähän tommosia uikoista. Sitten toinen oli tämmönen syöttömaali. Mm. Kaikki lasketaan. Kaporikki varmaan syöllistä nyt. Matkalla kohti kakkosdivaria ja vielä divisiona mestaruudella. Jihuu! Eipä vielä juhlita. Niin. Se kun opettajakin se on. Joo! Ei jumala, mä voitin. Oi. Joo. No niin. Joo, tää on tää Steamaria. Voi. Mä olisin itse koittanut syöttää itselläni, mutta... Toi syöttää itselleni. Yli vieniseltä, mutta... Vastustaja mainittu tai fossiilia näkyy. Fossiilia. Kalkkikiveä. No niin, nyt Revolle tästä tulee tämmönen... Nyt on vähänkin kouluun, niin voi alkaa tässä vähän nauramaan. Jokke. Vai niin, no teillä on nyt jotain ihme puolikkaita siellä. On noin kyllä, okei, läpiajoveivit on kyllä aina yhtä ovelle. Mulla on matikka 3, toi on ihan hirveetä, mä en oo ikinä osa. Eiks oo trigonometriä? Ei oo. Nike. Jos sulla on rumat piikset, Santeri. Samalla kuin oikeissa elämässä. Joo, sulla on ne satana. Oliko tommoset Movemberin loppuvaiheessa? Joo. Remo. Joo. Kohta alkaa Mefemberi. Desemberi. ML. Oh, nyt Heinäsen. Oliko se 8.3 vai? Ei, meidän on loppu jossa, mä lähden nyt kun pitää opiskella kokeisiin. Niin. Joo. Santeri, miten sä vedät tuommoista steppiä siihen viivalle? Mutta moikka. Mitä? Siis nää on kyllä vähän näppärää hienä. Nää jaloviinejä. Nää on jotain raamalaisia pitsiä. Mä otin jää. Samanlaista.
Hienosta löytyy jalometaali. No niin. Pystytkö luettelemaan kaikki jalometaalit? Joo, hei, Remo, nyt ihan oikeesti. Hihii. Otetaan Mauri esille. Niinpä, sieltä jaksollinen järjestelmä. Ihan oikeesti ketään ei kiinnosta. Se on just idea tässä. No. Kerta just äsken sanoit, että se ei kiinnosta sua. Onko sulla keltainen vai musta maali? Musta. Keltainen, kun saa kouluuta ilmas. Ei syötkiä. Ei sitä keltaisesta saa mitään irti. Se on ihan sama. Mä katsoa, musta se on vaan vähän eri. Kaksi on varmaan sulla eri, mutta mulla täällä on tämmönen putoamiskiihtyvyys merenpinnan tasolla. Tää on mielenkiintoinen oikeesti. Joo, ei jumala, mä oon varmaan skypestä vastaan. Tuo on ihan jännä, että putoamiskiihtyvyys on päivän tasajalla pienempi. Nyt turpa kiinni. En syötä, en mä saa, mun on ihan turha syöttää. Mitä tuossa pitäis niinku tehdä? No mennään ainakin pois mun tieltä. Oisit vaan luistellut suoraan, jos pitäis. Mä koitin kyllä luistella, kun sattumoisin siinä oli yks 13 numero. Tuo oli kyllä maalivahimmaan. No. Oikean pakin puolella on... Ne oli noin hyökkäyset. Remo muuten, tees mitä? En. Haluatko sä tehdä mulle äikäs semmosen esitelmän? Sä pääsit käyttää lätkäjargonia siinä. Kopioi mun video, sano että sä teit. Ei ku, se on niinku joku semmonen lyhyt juttu pitäis. Niinku, sä et kyllä kykene lyhyisiin, mutta mä en tiedä kuinka pitkin pitää tehdä joku ehkä sivu. Oi. Hieno. Silti Myllymaki tehnyt 3 maalia, vaikka kaikesta huolimatta. Sä tärkeä ite. No. Eikö mä sanoin T vasempalla? Näillä oli kaikki kärkkymässä. Pikkuhiljaa. Joo. Hyvä jännä maali. Pulssi. Fuhui jumala. Ui. Nyt oli hyvä alasta. Älä saatte ite sulla maalia. Jos vähänkin muistuttaa läpi ajoin tilanne, niin jokke sulaa. Syötänkö? No. Oi jumaa. Ei, pane. Siinä olisi ollut lämärisyöttö kyllä niin. Pane. Oi. No, mitä? Se oli minä! Paskaa. Minä joka se ohjas ja... Etkä ollu. Se lähetään kyllä haastamaan tää maali. Härä maalintekijä, mitä paskaa. Ei sulla ees... Mulla... Siis oli, katoppa vaikka, mulla on siinä sun eessä se maa, että... Tiu! Uusinta. Pakko ihan ottaa varmus, uusinta. Koska tää on ryösti. Keskellä päivän. Kyllä siellä aika pimeetä on ulkona. Jaa, ei tää puukäsi ehtinyt edes laittaa sitä mailaa tuohon. Okei, kyllä siellä oli se tossa, mutta... Aika hienon näköinen, kun se tulee tästä... Joo, toi on kyllä aika extreme kamaa pikkuhiljaa tää maali. Se maaletti hienostelee jo. Veiköhän mä joken paikan ykköstä. Joo, lähetäis päivän tasaajalle heittää keihästä. Vain maolin tutkimisjutut. No. Vedettiin jalat kyllä alta. Pitäis mennä tekee jalkoja, niin sais uudet. Siinä oli joku välissä siinä. Se ei tullu ihan lapaa, niin työt. No, siinä oli se osu sen puntin luistimeen. Kakkosdivari ja vielä mestaruuden kanssa. Ihuu! 7 taas. Tää oli päivä hienoin. Pääsin tähdistä. Huikeet. Remu pelas kyllä hyvin tänään. Jihuu. Remu tai minä KH, niin tulee aloitukset. Niin. Mutta kun Sada näytti olevan ainoa puolusta. Tässä, joka kunnolla osas Sada puolustaa. Niin. En mäkään kyllä mikään vaan pakki on sille. Kyllä aika dominointia oli kyllä tämä. Nyt alkaa jo kulkemaan näköjään pelin. Mut nyt tuli taas uusi divari sitten taas. Pistä meikin läpi ajoin joku efekti tai joku. Tehdys meidän hyökkää sitä läpi omaa, niin tosta noista peleistä. Mä tein ainakin 2 joo, Esa teki. Siinä mun hat-trick välis mun mielestä. Mutta joo, onko viime sanoja tähän paikkaan? Hyvää päivän jatkoa.
Joo, itse asiassa toimii. Tää tulee kyllä aamupäivällä. Hyvä maanantaita. En tiedä tarkkaan muuta, kun tää on joulua. Tää on sitä... Tää on tota... Kun tää tulee ulos, niin tää on tammikuun alkupuolta. Mitä? Joo, mä oon laskenut nää. Mä oon laskenut nää aika tarkkaan. Tuleeko meikän syntymäpäivä? En tiedä, ei kyllä ehdi varmaan siihen vielä. Meillä on jokkana syntymäpäivä. Ei turha odottaa mitä synttärilahjaa. Mun kaveri on syntynyt aika tammikuuta. Mikä? Niin siis yksi niinku, joka mä oon kuultu, että on niinku syntynyt sinä päivänä. Onks sä lukenut kirjasta siitä? On. Joo. Pääsin kerran koko kauan teippallo. Koko kauan sit tuli semmonen kiva vauva vaan. Tuliks sit semmonen Nikolain kokoinen. Tuliks sit keparin. Ja tuo kimpas tuo syötty. Se on sun luistinen. Perkele ite kun syyt. Eiks ite ylle? Käytä. Toi on videon lopussa. Liekki. Duh.